naapurin takaisin joku päivä, että eikö nyt Faari ole aika ruveta treenaamaan ja ei tästä muuten mitään. Seppo katsomaan ihan lempeän, ystävällisen, päättäväisesti, ettei se sekä. Jossain vaiheessa se huolestutti tosi pahasti. Eikö sä kiittää tiedä? Lomat on urheilijan parasta aikaa reenata. Mä en hävinnyt sitten niille enää kertaakaan, jos mä ne kerran voitin. Niin. Aikuinen mies pillahtaa itkuun siellä käytävällä. Tästä ei tuu niinku vaan yhtään mitään.